Ciao tutti! Mä päätin nyt, että mä kuvaan videon. Mä kuvasin teille jo itse asiassa yhden videon, mutta se meni vähän vinoon. Mä en osaa muokata. Mulla menee niin nopeasti hermot, niin mä päätin, että mä kuvaan sit uuden. Toi on vähän scary toi kummalla puolella täällä. Toi oviaukko tuolla takana, mutta no worries, tää ei oo mikään horror movie. Joo. Nyt on sunnuntai ja täällä on ollut tosi hiljasta. Sunnuntaina kaikki ihmiset käy ruokaostoksilla ja shoppailemassa ja ulkona lauantaisin. Ja sit sunnuntaisin on tosi hiljasta, melkein yhtä hiljasta kuin Vaasassa, eli todella hiljasta, ei oikeasti mitään tekemistä. Ja mä oon hommaillut kaikkia arkijuttuja ja senkin takia mä ajattelin, että olisi hyvä sit sunnuntaisin päivittää blogia. Oikeesti ehtis vähän paremmin ihan ajatuksen kanssa. Nyt mä ajattelin, että mä teen tämän videon, kun mä taisin ehkä mainita, että täällä on asioita, ja siis, no se nyt on ihan luonnollista, täällä on semmosia asioita, mitkä on yllättänyt mut tosi kovasti, mitä mä en ole ehkä osannut odottaa lainkaan, ja niistä olisi ihan hauska kertoa. Niin mä ajattelin, että niistä on ihan kiva kertoa sit videon välityksellä ennemmin. Joten mä voisin aloittaa vaikka puhumalla ruuasta ja töistä, se on aika iso osa mun arkea. Niin mä mainitsin, että meillä on töistä tosi hyvä ruoka ja lounas. Se on tosi halpa, mutta se on myös tosi monipuolinen, että siellä on 2 pääruokaa ja muuta. Esim. Yhtenä päivänä mä söin töissä gnoccheja tomaattikastikkeessa ja kasvispizzaa ja juustolautasen. Jep. 3 eri juustoa juustolautasella. Mä en tiedä miten muilla suomalaisilla on työpaikalla, mutta mulla ei ole ikinä ollut missään työpaikalla tommoista lounasta. Joten se on aika makeeta saada semmoista tosi halpaa hintaa ja tosi hyvää ruokaa kuitenkin. Joka päivä nyt ei ole ehkä ihan noin raskasta ja siellä on sitten vielä eri linjastot, mistä voi päättää, että jos haluaa vaikka yhden pääruuan pelkästään, niin voi sit mennä sille. Mut tosi hauskaa. Ainakin saa syödä kaikkea hyvää. Mistä päästäänkin sit siihen, että ruoan jälkeen niin meillä on aina tosi moni, siis oikeesti mä sanoisin kyllä, että 95%. En mä nyt seiso siellä vessa-ovella tarkkailees, mutta tosiaan ihmiset menee pesee hampaat. Suomessa niin yleensä syödään purkkaa, ksylitolpurkka lounaan jälkeen, niin mä teen. Mä oon ottanut purkkapussin duuniin sitä varten, mutta siis nää kaivaa oikeesti hammasta nää hammasharjan laukusta ja menee vessaan pesee hampaat. Mä ihmettelee, että niillä on jotain Oral-B-linjastoa. Tää ei oo sit maksettu mainos. Oral-B-linjastoa siellä vessassa niin jossain daagiksessa, mutta siis se on ihan superhauskaa. Mä en tiedä, mun pitäis kysyä ehkä niiltä, että onko hammaslääkärilaskut jotenkin tosi kalliita tai pelkääks ne hammaslääkäriä, mut siis se on kyllä tosi outoa. Ja sit toinen juttu, mikä liittyy kans tohon ruokaan, on se, että täällä on ihmiset ihan hirveän laihoja. Oikeesti verrattuna siihen, että kuinka paljon ihmiset ostaa niin kun, pastaa ja mekin ollaan käyty syömässä niin pizzaa porukalla, niin siihen nähdään ihmiset on ihan sikalaihoja. Siis oikeesti tosi hoikkia. Ja mä en oikein ymmärrä sitä, koska ne on niinku yhden käden sormilla laskettavissa ne henkilöt, ketä mä oon nähnyt, jotka on niinku pulleampia. Ja verrattuna sit siihen, kun Suomessa nyt niinku on huomattavasti enemmän ihmisiä, joilla on elopainoa hieman enemmän, mikä johtuu siis ihan perus niinku aineenvaihduntahan hidastuu, onko se 25-vuotiaana tai jotakin. Mut siis se on ihan uskomatonta. Mä jotenkin hirveästi toivon, että mulla tulee joku Italia-geeni ja sit mä tuun täältä silleen tosi laihana ja suurihuulisena. Se olisi ihanaa. Se olisi kivaa. Mutta se on kyllä tosi outoa. Mitäs muuta? Sitten töissä niin meillä on radio aina päällä. Ja mä en todellakaan siis ymmärrä, mä en ole ikinä opiskellut italiaa, että mä oon nyt vasta aloittanut, joten todella alkeella mennään. En ymmärrä siitä radion juttelusta oikein mitään, mutta siis mua naurattaa kauheasti se, koska mä niinku tajuan jotenkin, että
se on semmoista NRJ-tyyppistä höpinää, mitä ne jutskaa siellä radiossa. Se on tosi semmoista pilapuhelutyyppistä ja hyeenanaurua ja kaikkea. Ja sit se on musta niin superhauskaa, että kun sä et ymmärrä mitään, mistä ne puhuu, mutta sä silti jotenkin tajuit, että okei, että tässä ollaan niinku nyt, että minkä tyyppistä puhetta sieltä voisi tulla. Nyt nähtäväksi jää sit, kun mä opin italiaa, että onko se oikeasti niin hauskaa vai ei. Toivotaan, että se on, koska mä joudun kuuntelemaan sitä 9 tuntia päivässä maanantaista perjantaihin. Niin. Sitten toinen juttu, mikä liittyy töihin, on se, että ja muutenkin niin mä oon tavannut ihan hirveästi uusia ihmisiä täällä. Ja Suomessa mä oon tainnut valittaa tästä, mutta siis ihan sikamoni suomalainen kättelee ihan tosi huonosti. Mä en tiedä, meidän pitäisi ehkä opettaa se jotenkin jossain koulussa tai armeijassa tai missä liian ikinä. Mut siis ihmiset kättelee yleensä Suomessa silleen tosi veltosti. Tiedäks niinku, että sä kättelisit jotenkin mustekalaa, kuollutta mustekalaa tai jotakin. Ja siis, tai sitten vaihtoehtoisesti niin kuin musertaa sun käden. Ja Italiassa ollaan jälkimmäisiä. Täällä niin kuin kätellään tosi napakasti. Ja esimerkiksi olinko mä torstaina Italian tunnilla, niin sinne huoneeseen paukkasi joku nainen, joka oli ihan selkeästi toinen opettaja, koska se jutteli sitten mun opettajan kanssa. Ja esitteli itsensä sitten mullekin. Ja sit me käteltiin ja mun piti oikeesti pidellä mun kättä sen kättelyn jälkeen jonkun aikaa, koska se sattui niin lujaa. Mä voi käsittää. Hän oli joku semmonen raivo päällä, kun nää kättelee. No ei siis ihan hauskaa, että ne on napakoitu, mutta mä oon vaan yllättänyt sitä, koska kaikki kättelee sillä tavalla. Ja toinen juttu, mikä ei toki yllättänyt mua, oli se, mun työkaveri Vaasassa sanoikin mulle siitä, että miten mä nyt oikein pärjään, kun täällä annetaan poskisuudelmia ihmisille, kun ne ei tietenkään ekalla kerralla, kun sä tapaat jonkun, niin sä nyt kättelet. Mut siis sit seuraavilla kerralla, esimerkiksi kun me mennään ulos porukalla, niin ne, joita mä en ole nähnyt töissä esimerkiksi viikolla, niin heidät mä sit aina poskisuutan ensin heidän vasemmalle puolelleen ja sit oikealle, kerta molempiin. Se on niinku ollut mun mielestä ihan ok. Ja se on niinku yllättänyt mut, koska mä en oo oikeesti semmonen... Mä en tykkää halailla esimerkiksi. Mä en niinku näe siihen mitään syytä. Jos sulla on synttärit, niin mä voin halata sua, tai jos sä menit naimisiin tai jotakin, mut siis ei muuten. En mä halua halata ihmisiä. Ei siinä ole jotenkin... Mä en näe siinä mitään järkeä. Me oltiin teineinä, kun me käytiin nuorisoseuralla, niin aina halattiin kaikki tyyli, vaikka sä olit nähnyt sen ihmisen koulussa samana päivänä, niin silti piti halata. Ja sitten me aina päiviteltiin sitä mun kaverin kanssa. Terveisiä Noora. Miksi meidän pitää halata. Ja siis nyt mä oon oikeesti alkanut tykkäämään poskisuudelmista. Sori. Mut musta ne on kivoja. Mä tuun pussailemaan ihan hirveästi kaikkia, kun mä tuun kotiin. Odottakaa vaan. Ainoa, mikä mua vähän harmittaa siinä, on se, että niinku, mua aina huolestuttaa, että haiseeko mun henki jotenkin hirveän huonolle tai jotain. Tai mun tukka. Tiedäks kun sä käyt niin lähellä ihmistä. Mutta enemmän purkkaa. Laksatiivisia ongelmia. Jep. Sitten tän takia olisi ihan hyvä, että mä osaisin leikata näitä videoita, koska mulla pääsee tämmösiä pulpahduksia aina välillä. Mutta joo. Sitten päästään eksoottisiin kokemuksiin. Kun mä tulin tänne, niin mä saavuin siis maanantai-iltana, tosi myöhään 12 ekan kerran Italiaan. Ja heti keskiviikkona, kun mä olin ollut tiistain töissä, niin heti keskiviikkona mun piti sit aamulla suoriutua yksin laboratoriokokeisiin antamaan verikoe itsestäni lääkärin tarkastusta varten. Mikä ei siis niinku sinällä ole haitannut mua yhtään, se on ihan normi, ihan ok, ihan fiksu. Mutta mun piti mennä yksin sinne labraan, ja mä en siis puhu italiaa, ja täällä ei nyt hirveästi ihmiset puhu englantia, yli 3-5, sanottaisiko näin. Et he ei ole kovin kokeneita englannissa, tai sit he on tosi ujoita puhumaan englantia, et se on tosi hankalaa. Ja mä siis selviydyin verikokeisiin, mä pystyin antamaan sen verikokeen, se meni ihan ok, mutta se oli erittäin jännittävää, en suosittele ilman kielitaitoa. Hyvin hämmentävää. Ja sit kun mä pääsin ulos sieltä labrasta, niin mä tajusin, että hitto, että mun pitää tilata taksi itse. Koska mä olin aamulla kävellyt taksitolpalle, koska Respa ei suostunut tilaamaan mulle taksia etukäteen, koska taksitolppa on niin lähellä, että löydät sen varmasti
sekasin ajatukset, että mitäs nyt tehdään. Mutta entisenä taksikeskustyöntekijänä klaarasin homman. Mulla oli se osoite sen labran. Ja sit mä vaan soitin sinne taksikeskukseen ja jankkasin sitä osoitetta niin kauan, että niinku sain asiani perille omasta mielestäni. Ja taksi tuli. Se oli kyllä tosi jännää, koska selkeästi multa kysyttiin jotakin sieltä taksikeskuksesta. Jälkeenpäin ajatellen loogisesti voi olla, että ne olisi halunnut ehkä mun nimen tai jotain, mutta siis mä vaan vastasin, että si, grazie, että mä tiedä mitä ne on sinne sit kirjannut. Mutta sain taksin, pääsin töihin. Mutta täällä on siis todellakin vähän semmonen, kyllä sä handlaat tyylinen asenne kaikkeen, mikä on toisaalta tosi hyvä ja siis kyllä mä tiedän, että mä pärjään, mutta olisi nyt ollut ihan kiva, että joku olisi auttanut vähän. Mut ei kai siinä. Joo, mitäs sitten? No sitten on, mä manasin teille niistä valokatkaisijoista, jotka on edelleen siis nyt 3 viikon jälkeen minä olen suoriutunut niistä. Alan oppia, että mitenkä päin se on oikein. En aamuisin seiso enää 5 minuuttia vessanovalla ja mieti, että miten hitossa tää toimii. Mut siis ovet. Oikeesti mitä? Jos sulla on tässä ovi, niin tässä keskellä aika alhaalla kulkee semmonen niinku putken näköinen juttu, mitä sä painat sisäänpäin ja sit se ovi aukeaa. Siis niitä on joka paikassa. Niitä on meillä töissä, niitä on autotallissa, niitä on missäs muualla. Nyt tää kuulostaa siltä, että niitä ei olisi missään, mutta siis siellä sairaalassakin vissiin oli. Siis ihan joka paikassa. Ja se on ihan naurettavaa, koska se tuntuu jotenkin niin se tuntuu niin jotenkin leluovelta tai joltakin. Et kun sä vaan painat sitä putkea, niin se aukeaa. Mitäs lukot? Ootteko ajatelleet kahvoja? Ei. No hotellihuoneessa on ihan normi. Semmonen näin iso avain, mitä joutuu kääntämään joku 4 kertaa eestä, että se on lukossa. Mutta siis ainakin se on lukossa. Voimme luottaa siihen. Jep. Sitten mulla oli vielä mielessä joku muu juttu, mutta mä en nyt muista. Niin. Aina kun mennään ulos, niin me skoolataan. Joka ikinen kerta. Siis ihan vaikka ei olisi mitään syytä. Kaikki tilaa juomansa ja sit kun ne on saatu, niin ennen kuin kukaan hörppää mitään, niin kippistetään. Mikä on ihan hauskaa kyllä, mutta siis mä en tiedä miksi. Siinä ei mitään syytä, mutta aina kippistetään. Ihan jees, mutta vähän outoa. Mut joo, semmoista. Mä ajattelin vielä, että mä teen toisen videon ehkä siitä asuntoasiasta, koska se on yllättänyt mut monimutkaisuudellaan ja hermojen raastavuudellaan, joten siitä voisi olla ihan hyvä tehdä video. Mutta muuten niin mä toivoisin, että ihmiset kommentois, koska mä näen, että siellä käy liikennettä siellä blogissa, niin please jättäkää joku merkki. Anonyymi kommentointi on ihan fine, jos ettei halua näyttää omaa nimeensä. Niin kommentoikaa vaan jotakin, että niin olisiko jotain lisää, mitä te haluaisitte tietää, tai tarkemmin jostain, tai mistä te haluaisitte kuvia tai jotakin, koska täällä on niin paljon, niin hirveästi kaikkia asioita, mitkä on mulle uusia, niin kuin mä mainitsinkin siinä tämänpäiväisessä postauksessa, että on tosi hankala kertoa niitä kaikkia kerralla, ja mitä kauemmin mä oon täällä, niin sitä tutummaksi ne asiat tulee. Joten mä toivoisin, että te antaisitte mulle jotakin kirjanmerkkiä siitä, että millaiset fiilikset ja mitä vois kertoa lisää, niin se olisi tosi mukavaa. Se olisi tosi kivaa, mä tulisin siitä iloiseksi. Mutta jep, nyt mä jatkan vähän Au Pairit Lontoossa -sarjan kattomista. Musta oli aika hauska, koska siinä näkee jotenkin ulkopuolisen silmin sen, että miltä esim. Mun perheestä ja ystävistä on varmaan jo niinku tuntunut nyt näiden viikkojen aikana, niin sit on aika jännä kattoo. Vaikka niin, he ei ole ihan 2 vuotta siellä Lontoossa, mutta siis tosi jännä, kun pystyy samaistumaan siihen sarjaan. Niin ihan hauska, Yle Areenasta näkee. Mut jep, hyvää sunnuntaita kaikille ja ciao!